Tervetuloa! Tässä videossa käydään läpi Fairdata IDA-palvelun keskeiset ominaisuudet. Jos työskentelet tutkimusaineistojen kanssa ja tarvitset paikan, jossa voit säilyttää ja julkaista niitä, IDA on siihen tarkoitettu palvelu. Kun tiedostot on ladattu IDAan, ne täytyy jäädyttää IDassa ja kuvailla ja julkaista kuvaintyökalun avulla. Kerron tässä videossa lyhyesti, miten tämä tehdään. Voit julkaista aineiston avoimesti, jolloin kuka tahansa voi ladata sen tiedostot, tai voit rajoittaa niiden saatavuutta. Tutkimusaineiston omistaja, esimerkiksi sinä itse tai sinun kotiorganisaatiosi, päättää, miten aineistoa jaellaan ja millä ehdoin sitä saa käyttää. Kun julkaiset aineiston, se saa oman kuvailusivun etsinpalveluun sekä pysyvän tunnisteen, DOIn tai URNin. Näiden avulla aineisto on löydettävissä ja uudelleen käytettävissä ja siihen voi viitata. Julkaistut aineistot löytyvät myös tiede- ja tutkimus.fi-portaalista. Voit käyttää IDA-palvelua myös komentoriviltä, mutta sitä ei käsitellä tässä videossa. Löydät komentorivityökaluista erilliset video-oppaat osoitteesta fairdata.fi. Aloitetaan siitä, miten IDA otetaan käyttöön. Ensimmäiseksi sinun täytyy rekisteröidä itsellesi CSC-tunnus, luoda CSC-projekti ja hakea tarvittava määrä IDA-säilytystilaa. Kaikki nämä vaiheet hoituvat itsepalveluna MyCSC-portaalissa osoitteessa my.csc.fi. IDA-säilytystilahakemuksesi käsittelee kotiorganisaatiosi eli suomalainen korkeakoulu tai valtion tutkimuslaitos. Voit kutsua CSC-projektiisi muita jäseniä, jotka voivat olla eri organisaatioista, myös Suomen ulkopuolelta. IDAn selainkäyttöliittymä löytyy osoitteesta ida.fairdata.fi. Voit kirjautua sisään Hakalla, Virtulla tai CSC-tunnuksellasi. Kun kirjaudut palveluun, näet 2 kansiota, jotka liittyvät CSC-projektiisi. Toinen kansio on tarkoitettu datan tuomiseen ja järjestelyyn, ja toinen on kirjoitussuojattu alue, jossa data säilytetään. Data lisätään aina siihen kansioon, jonka nimi päättyy plusmerkkiin. Tämä on niin sanottu valmistelualue, jonne tuot datasi ja jossa voit vielä järjestellä tai uudelleen nimetä tiedostoja. Kun avaat valmistelualueen, voit lisätä dataa joko yläreunan uusi valikon kautta tai vetämällä tiedostoja suoraan selainikkunan omalta tietokoneeltasi. Voit siirtää myös kokonaisia kansioita sisältöineen. Muista järjestää tiedostot selkeästi ja loogisesti kansioihin ja käytä yksilöllisiä ja kuvaavia tiedostonimiä. Kun datasi on valmis säilytettäväksi IDassa ja julkaistavaksi, sinun täytyy jäädyttää se. Tämä tapahtuu klikkaamalla 3 pistettä tiedoston tai kansion kohdalla ja valitsemalla pudotusvalikosta toiminto Jäädytä. Kun jäädytät dataa, se siirtyy toiseen kansioon, jonka nimi on projektisi tunniste ilman plusmerkkiä. Tämä on niin sanottu jäädytetty alue. IDA-palvelu tekee jäädytetylle datalle säilytystoimenpiteitä. IDA tekee datasta kopion toiselle tallennusmedialle ja laskee tarkistussummat, joilla varmistetaan tiedostojen eheys ja säilyvyys. Tämä jäädytysprosessi voi kestää pitkään riippuen siitä, kuinka paljon dataa olet jäädyttänyt. Voit seurata sen etenemistä Toiminnot välilehdellä, joka löytyy yläreunan navigaatiosta. Huomaa, että halutessasi voit jakaa tiedostoja tilapäisesti palvelun ulkopuolelle suoraan IDAsta, esimerkiksi vertaisarviointia varten. Jakolinkki, jonka luot IDassa, on aina voimassa rajoitetun ajan ja se on tarkoitettu vain väliaikaiseen ja epäviralliseen käyttöön. Kun olet jäädyttänyt datan IDassa, kuvaile ja julkaise se kuvaintyökalulla. Julkaisun jälkeen aineistosi saa pysyvän tunnisteen ja kuvailusivun etsinpalveluun. Voit julkaista datan avoimesti niin, että kuka tahansa voi ladata sen, rajoittaa sen saatavuutta esimerkiksi embargolla tai julkaista vain aineiston kuvailutiedot. Tämä oli katsaus IDA-palvelun keskeisiin toimintoihin. Lisätietoa datan julkaisemisesta kuvaimella saat videolta, jonka nimi on tutkimusaineistojen julkaiseminen kuvaintyökalulla. Lisää oppaita löydät osoitteesta fairdata.fi.